Dodi Soran pitää morjatkin tänne Lappasafara pelutaan. Ja viime kerralla saatiin hoidettua noi kaikki helvetin surffausjutut. Nyt ei tarvi mennä surffaamaan enää ikinä suurin piirtein, paitsi että nyt mennään surffaamaan. Ja nyt ollaan täällä Meteor Fallsissa ja tällä kertaa aiotaan hoitaa nämä kaikki waterfall-jutut. Ja niitä löytyy ainakin ne, mitä me meidän nyt mennä katsomaan, niin niitä on 3 kappaletta. Ja tää on ensimmäinen niistä. Ja sitten ne 2 muuta on 500 kertaa lyhyempi, joten tässä niin ei välttämättä mene hirveän kauan tai saattaa mennä, koska viimeksi kun mä olin täällä, mä Omegarupissa on mennyt tämän paikan jo, niin mä eksyin tänne. Tää on sen verran muutettu, että mä en enää osannut kulkea täällä, niin katsotaan miten tää menee. Tästä ylhäältäkin pääsee tosiaan tänne, mä vaan menin ton kiertoreitin, koska me saatiin toi yksi itemi sieltä ja oli hienomman näköinen tuo toinen reitti. Ei sillä ole mitään välikumpaa kautta menee. Ja tässä pitäisi olla yksi itemi myös. Joo, Stardust, kyllä, kyllä. Ja viime kerralla siihen sen surffisekoilun jälkeen sinne vikalle platformille, mikä siellä näkyy, jäi yksi itemi. Ja se oli kans Stardusti. Mä hain sen siinä sen jakson jälkeen, kun alkoi häiritsemään, että mä en muistanut, mikä se itemi oli. Ja ei ollut mikään kovin tärkeä. Ja nyt mä kävin tässä jaksojen välissä kanssa ostamassa, tai kävin myymässä kaikki turhat itemit ja kävin ostamassa repeleitä se silleen, että nyt niitä on 60 niitä max-repeleitä. Ja nyt loppuu akku 3D, sit mä käyn hakemaan laturin nopeasti. No niin, nyt riittää taas piuhaa vaikka muille jakaa. Ois tääkin pitänyt hoitaa tässä jaksojen välissä, mutta muistin vasta nytten, kun toi meni punaiselle toi akku. Ei sinne mitään hätää. Nyt päästään hakkaamaan Dragon Tamer, oliko toi Nikolas, jolta löytyy Flygon. Ja minkäs leveli se enää oli? Okei, no nää kehtaa jopa hakata. Ja täällä ei ole niin montaan taistelua. Montaan! Joo, kyllä. Ei ole kovin montaa taistelua, niin nää voi ihan helposti tästä hoidellakin. Ja täällä on tosiaan pääpalkintona on Dragon Glove, joka ei nyt ole mikään ihan älyttömän huima hyökkäys. Mutta on se ihan jees TM kuitenkin, ja oliko se peräti TM1, jos muistan oikein. Jos ei, niin sit se on yli niinku 2 tai 3, mutta ei sen tänään hirveen paljon niinku sitä isompi ollut. Ja lähdetään ensin tästä tänne alas, täällä on aika monta näitä rappusia, ja se tässä minua sekoittikin, koska mä en muistanut, että mistä kaikista rappuista mä olin mennyt, ja mistä olin, niin tässä vähän aikaa pitää kikkailla, mutta eikä me selviydytä täältä nyt, kun mä oon about kerran mennyt jo. Ja sieltä on Mienshao Leekaks. Mä en tykkää oikein ton nimestä. Kai tuo varmaan tarkoittaa, että on tosi siistiä, mut en mä osaa lausua sitä edes yhtään. Laitetaan toi juppi tänne. Tää raksaukko ei nyt oo ihan mikään hirveen optimaalin tät fighting-tyypin jännät viiksetkin löytyy ja jännät hihat löytyy. Mä en jaksa enää yrittää sanoa tuota nimeä. No, se meni sinne. Se on paljon parempi sanoa noin päin. Ja okei, okay, siellä ei ollutkaan muita. Aha, muskelit itkee. No hyvä, sit jatketaan. Katsotaan, saadaan siellä joku Pokemoni myllää menemään. Ja käydään sitten nämä rappuset. Mihin nämä vie? Täällä taitaa olla joku itemi. Tai sitten ei, okei, okay, tässä ei ollutkaan mitään. Joten, no, se olikin sitten semmonen paikka. Mennään takaisin päin ja lyödään taas item finderit huulille tai tulille. No kyllä sit kuului jännä ääni, se oli vissiin lunatone tai solorokki äänestä päätellen. Ja nyt mä voisin melkein lyödäkin ton Dexnavin tuohon alaruudulle näkyviin, koska nyt mulla näkyy ne kaikki Pokemonit siellä, niin olin senkin jo unohtanut, että se juttu oli tehty jossain vaiheessa, jossa viime jaksoissa vaan surfattiin niin paljon, että siinä ei ollut oikein mitään näytettävää. Plus, mulla piti olla se kartta koko ajan auki, että mä näin, että missä oltiin oltu ja missä ei. Mut nytten mä enää koko loppupelin aikaan tarvi karttaa, että on nyt oikeastaan on turhaa tuolla tuo kartta tällä hetkellä. Mutta nyt saatiin tää hoidettua, niin vaihdetaan se Dixnavi sinne, niin se näyttääkin paljon mielenkiintoisemmalta. Aika paljon Pokemoneja saa täältä. Druttikonekin näköjään löytyy täältä ja Deino. Et silleen ihan hauskaa, että tänne on lisätty aika paljon
niinku loppupeleissä noita uusia Pokemoneja tänne pitkin tätä maailmaa, mutta ne ilmestyy vasta sen sääkatastrofin jälkeen. Ja olisi kiva, että ne vois olla aikaisemminkin täällä, koska en mä uskonut mitenkään, että se olisi vaikuttanut tän pelin balanssiin, jos noi kaikki olisi ollut vaikka heti saatavilla. Se olisi tehnyt tästä ehkä vain enemmän modernimman verrattuna siihen, että nyt tässä saa käytännössä pelkästään nää samat, mitä niissä alkuperäisissä peleissä. Mut en mä valita siitä, että se oli niitten valinta ja sekin, että nytkin meillä on melkein koko tiimi näitä kolmosgeneraation Pokemoneja. Ja se on nimenomaan ton ansiota, että ne laittoi ne alkuperäiset Pokemonit tähän, plus sitten muutaman lisää. En ole ihan varma, kumpi sit olisi tavallaan parempi ratkaisu, niin kuin ehkä näitten, koska nämä on uusia pelejä, niin mä olisin suosinnut sitä, että tähän olisi lyöty valmiiksi ne vanhat Pokemonit, niin kuin vanhojen Pokemonien lisäksi myös näitä uusia, niin kuin täällä nyt on tämän niin kuin 7 ja 8 salin välisten eventtien jälkeen ilmestyy vasta. Mutta kyllä tää menee tälleenkin. Et ihan mistä vaan tykkää enemmän. Että tällä mennään. Ja ne meni sinne ja sitten siellä tulee level 57 ja tuleeko paljon spesiaalitekkiä? No ihan tasaisesti kaikkea tuli. Jännä miten toi attack ja spesiaalitekki pysyy koko ajan niin samana, vaikka mä oon syöttänyt niitä spesiaalitekkiä tavaroita pikkasen silleen ja no enpä ensin oikein muuta syytä ole, mut outo, että ne kasvaa koko ajan täysin saman verran, et en ainakaan muista, että missä vaiheessa viimeksi olisi niinku tullut eri verran niitä molempia statteja. Katsotaas, tässä on itemi lähettyvillä ja se taitaa olla se onkin tuolla puolella, joo. Nyt hypätään tästä eka. Aha, täällä onkin Aerodactylite. Ja se itemi onkin tässä tän alla. Tää item finder menee ihan sekaisin ja super repel. Jees, jees. No hei, mä en tarvi ostaa tässä yhtä repeliä. Ja täältä kautta me päästään surffaamaan tänne näin ja tuohon rappusiin. Ja nyt mennäänkin tästä näin. Ja itse asiassa ton surfin toiseen puoleen taitaa olla toi tän paikan alku. Joten tänne voi tulla heti ensimmäisenä tänne paikkaan, jos haluaa. Tai tänne, mihin me nyt ollaan menossa. Ja tällä päin taitaa olla nyt sitten se mesta, mistä me löytään se TM. Mutta ensin tehdään tämmönen kiertoreitti. Tänne näin katsotaan, oliko tässä itemeitä? Ei oo. Ja täältä löytyy PP Max. Täytyy yrittää käyttää jossain vaiheessa noin, jos on joku semmonen isku, mikä loppuu koko ajan. Nyt freeze dryta ei lasketa, koska nyt me ei enää surffata missään vaiheessa tässä pelissä niinku semmoista intensiivistä määrää, mitä nyt ollaan viimeisen 4 jakson aikana surffailtu. Niin nyt ei tarvi enää surffaa paljon yhtään. Niin se freeze dryka on todennäköisesti enää tullut loppumaan kesken. Ja siitä löytyy Star Piece. Ja onkohan toi nyt Golbat, joka tuolla huutelee. Mut olkoon ihan sama mikä, niin nyt ei kiinnosta tällä hetkellä. Ja joo, täältä me löydetäänkin jo se, mitä varten tänne oikeastaan tultiin, mutta käydään tää paikka silti nyt vielä loppuun. Dragon Claw. Okei, se oli TM2. Oliks Focus Punch TM1? Katsotaanpa, onks mulla TM1. Okei, tuo on TM3, toi Psyshock. Nimittäin jossain pelissä Focus Punch ainakin oli TM1. En nyt muista tähän hätää, mut helpostihan sen tarkastaa, kun googlettaa. Sitten painotaan ulos täältä, ainakin tästä huoneesta. No, laitoin nyt näköjään läpältä Hidden Finderinkin hetkeksi päälle. Ja nyt ollaan hoidettu varmaan jo puolet tästä paikasta. Hypätään takaisin tänne ylös. Ja joo, kyllä tää niinku nyt hahmottuu paljon paremmin tää paikka, kun tän on mennyt jo kerran. Ja sitten katsotaan, joo, tästä me päästään takaisin tänne alkuun. Ja syötetään takaisin tänne alas. Ja mennään tohon paikkaan, missä oli ne vesihyppyjutut, mistä me löydettiin se Aerodactylin megastone. Ja mennään sitten tätä oikeeta reittiä. Ei siis, äsken ei menty väärään reittiä, vaan niinku oikea vasen. Niin äsken mentiin niinku vasen ja nyt mennään oikealta. Eli täältä näin, kun tästä haarautuu ja pitää valkata kumman puolet näitä kiviä menee, niin tää vie eri paikkaan. Vai viekö sittenkään? Tää viekin tähän ihan samaa paikkaa. Katsotaan.
Mä käyn nopeasti pyörähtää läpi. Jos tää oli tälleen, että se ei ollut mitään muuta, niin sit mä lähdetään pois täältä ja jos oli vielä jotain, niin kohta näette. Ei täällä enää ollut oikein mitään muuta. Mä pääsenkin sen paljon nopeammin kuin mitä mä pääsin viimeksi. Viime kerralla vaan hämäs tosi paljon se, että tuolla on esimerkiksi tuo kohta, mikä ei vienyt niinku mihinkään. Ja sit siellä on ne kohdat, jotka yhdistyy toisiinsa niillä hyppykohdilla ja sille, että pääsee surffaamaan niistä paikasta toiseen. Niin pyörin siellä vaan niinku enemmän kuin mitä siellä olisi kuulunut. Mutta nyt me päästiin se paljon nopeammin. Ja sitten mennäänkin tän luolan ulkopuolelle, jos onkin heti se seuraava waterfallimesta. Ja itse asiassa me voitais tehdä tää fiksummin ja lennetään tonne kaupunkiin. Siitä on paljon lyhyempi matka. Lähdetään käymään siellä. Siellä kaupungissa me ei tehdä mitään, mutta laitetaan sieltä vielä toi alteria takaisin palloon ja pyörää alle, nyt ei tarvii näissä vanhoissa paikoissa ja niin paljon käyttää item finderia, kun about kaikki kamat on löydetty. Ja täällä on seuraava. Seuraava waterfalli. On nää kyllä hienon näköisiä. Ei voi muuta sanoa. Ja katsotaan vielä, oliks täällä joku itemi. Ei kuulu vaan joku mielenkiintoinen ääni. Ja ihan mieletön määrä Pokemoneja löytyy taas täältä. Tässäkin nyt kun katsoo tuota listaa tuossa alaruudulla, niin tuossa on niin kuin lisättynä muuta kuin Misdreavus, Skorupi ja Tympole. Ja kaikki muut on noit, niin kuin mitä tässä löytyy muutenkin. Et ihan hyvin noin olisi voinut olla tässä jotain koko pelin ajan. Ja jänniä valintoja, ei voi muuta sanoa. Ja Rare Candy löytyi siitä ja sitten ei muuta kuin katsotaan, oliko tässä vielä mitään muuta. Okei, ei ollut mitään muuta. Ja sitten lähdetään käymään vielä meidän viimeisessä waterfall-paikassa, joka löytyy itse varmaan päästään helpoten, kun lennetään tohon Fortrin vasemmalla puolella olevalle routelle. Ja se on siinä Weather-instituutin ihan vieressä. Ja sinne saatto tarvia akrobaikin, että saa ne kaikki itemit. Mulla on tällä hetkellä magbaikki, joten jos on silleen, niin mä käyn hakemassa sen pyörän. Nyt käydään ensin kurkkaamassa, että onko tosiaan niin, että sen tarvii sen pyörän. Koska siinä nyt ei mene kauan, kun me se tutkitaan nopeasti tästä näin. Ja tänne näköjään, tänne ei ole ilmestynyt mitään Pokemonia tänne routelle. Okei, joo, tänne tarvii sen pyörän. Mä käyn vaihtamassa sen nopeasti. No niin, täällä ollaan jälleen ja isketään saman tien Item Finderin päälle. Ei ole mitään kummallisuuksia. Otetaan tästä nämä berryt ja tuolla näkyykin TM, joka me saadaan täältä. No niin, nyt on kurkku saatu köyttyä. Ja aivan, tässä olikin Kekkeleoni edessä, me ei päästäkään tästä vielä. Otetaan 360 siitä ensin ja saadaan se näkymään. Ja tuossa käytyinkin sopivasti siellä Mauvillessa vaihtamassa se pyörä, niin muistin, vaikka mulla oli muistilappu pöydällä, niin olin ehtinyt unohtaa sen, niin me ei olla vielä käyty siellä New Mauvillessa, eli siinä Mauvillessa, joka on paskana. En tiedä, miten tää Watson nää mestat nimeä, mutta me päästään sinne nytten tän jälkeen, ja me itse asiassa mennäänkin sinne. Mietin, että mennäänkö me Victory Roadin alkuu joku parikymmentä metriä, vai mitä me tehdään, niin se löytyykin sieltä se ratkaisu. Ja jos mä nyt muistan oikein, niin sieltä pitäisi saada Thunderboltti. Ja siellä ninja tappelee meitä vastaan. Ja mä en vissiin oo käynyt vielä siellä New Mauvillessa, siellä mun Omega Rubissa, joten päästään ihmettelemään, mitä sieltä löytyy. Ja oliko myös niin, että se Watson päästää meidät nyt sinne Mauvillen yläkertaan, joten me päästään tutkimaan myös se. Siellä ei ole hirveästi tekemistä, mutta kuitenkin päästään käymään siellä. Okei, nää Koffingit ei kyllä maahan meille yhtään mitään. Mä en ymmärrä, minkä takia näillä on samanlevelisiä Pokemoneja kuin niillä muilla, jotka täällä routella on. Ja tänne ei kuitenkaan pääse ennen kuin saa Waterfallin vikalta salilta. Vaikea ymmärtää näitä jotain ratkaisuja, mitä näihin Pokemon-peleihin on tehty, että Jujutsin kohtaa, kun se on semmoinen about 50-60 levelin tiimi, niin sit pääset hakkaamaan tämmösen Ipanan tänne, joka on saman leveliin kuin siinä kohtaa, kun sä oot voittanut 5 salia. No, vaikea ottaa selvää välillä. Ja tää vissiin ei otellu. Joo, se kehuu vaan, että
Siistit hyppyt. Ja se on ite vaan ansas tuolla. Pitäkäs mä muuten tonne TM-lle nyt oikein päästiinkään? Mä menin vaan sen ohi tälleen näppärästi. Siinä on vissiin joku... Okei, joo mä meninkin vaan sitä viereisestä kohdasta. Mä katsoin, että menikö tää nyt ohi? Noin sieltä mentiin. Akrobatics. Okei, tää on aika... Itse asiassa aika hyvä isku. Et jos on fyysinen Pokemon ja se oppii ton, niin melkein kannattaa laittaa se sille. Koska in-gameissä jollain heltitemeillä ei ole niin hirveän paljon merkitystä edes. Mä käyn nopeasti vielä uudestaan täällä, koska mä en ole ihan varma, että otinko mä nyt kaikki itemit. Ihan varmuuden vuoksi käydään. Koska mä en käyttänyt item finderia. Okei, joo. Kyllä meillä on nyt kaikkea. Tuon sama ajan, jos joku haluaa siihen välttämättä pistää semmosen. Ja sitten otetaan tosta lento taas ja lähdetään tänne Mauvilleen. Ja voisin itse asiassa melkein samalla vaihtaa. Ei kun... En ole ihan varma, haluanko mä vaihtaa pyörää. Kyllä mä käyn vaihtamassa. Ja sen jälkeen puhutaan tolle Watsonille. No niin, nyt on oikein pyörä ja ollaan hilattu Pokemonit. Ja sitten puhutaan Watsonille ja nyt tulee joku tosi siisti animaatio, paitsi ei tullutkaan. Ja... Eihän nyt se tuli. Kamera menee ihan pikkasen taaksepäin. Square jotain New Mauville. Jees, jees, on kyllä tosi hienon näköinen. Mitäs? Tulepas käymään jossain toimistossa tuolla yläkerrassa. Selkeä homma. Lämmätään pyörä kehiin ja lähdetään käymään siellä. Se yläkerta ei ole kovin iso, mutta siellä on useampi semmonen huoneisto, mihin voi mennä. Ja tosta me päästään. Ja sen näkee, you have been authorized, you can go now, asiakunnassa. Ja sitten, no ja näkee pyörällä voi olla hississä aika hosee meininki. Ja katsotaas, näin se jossain luki, että mitä siellä on. Okei, painetaas tästä. Aha, okei, sinne ei päässy. Cold Woman's Home. Aika vitun brutaali, että se lukee tossa oikein tossa ovella. Antuuko näin jotain vai mikä tässä on homman nimi? Mitä? Rotation Battle. Okei, näköjään toi mummo vaan puhuu Rotation Battlesta, että no ei mä nyt viitti, mutta sit toi Ipana pakotti. Ja sieltä löytyy 3X-apina. Katsotaas minkä levelisiä apinoita on kyseessä. Kuinka taputteluks? Okei, tää on ihan taputtelu. Expertti otti homman haltuun ja voitti kaikki yhdestä. Ja perinteinen taistelu. Ja saatiin eliksiiri. No, mikä siinä? Ihan jees palkinto. Tuli jotain muuta kerrankin kuin pelkkää hilloa X-määrä. Ja okei, tuolla on vielä joku tyyppi käynyt puhumassa. Aha, se kuulosti mielenkiintoiselta. No, ei me mitään kovin tärkeet sanonut näköjään. Kov, mio. Ja okei, se arvosti level 8 on siinä elektrikessä. Mä en osaa ikinä niin kuin kirjoittaa slash lausua noit kunnon. En tiedä yhtään mitä kaikki kirjaimia siinä on. Keeps an eye on the corridor. Katsotaas, soitetaan tästä ovikelloa. Aha. Selvä. Joku härski mies kuvailee sieltä jostain rausta. Näkee toisella puolella asuu vielä tyttöjä. Huhhuh. Affectionate perception. Aha, selvä. Okei, kokeillaan se. Laitetaan se toi expertti kärkeen, kun se on ollut meillä kaikkien kauiten ja puhutaan uudestaan. Aha. No, enpä tiedä mitä toi nyt sit auttaa. Jotain toi vinkuu. Ja katsotaan, mitä täältä sanotaan. Joo, kyllä. Aha, mikäs tää nyt on? Joo, mitä ihmettä. Katsotaan, mikä tää mies Nooseribbon on. En menis niinku kaikille mun Pokemoneille vai... Deep Slumber that made live shooting. Mitä? Mitä ihmettä? Okei, no ei kai siinä mitään. Saatiin joku tommonen tosi kummallinen ribbon ja... Sitten eteenpäin vaan. Ja sitten onko täällä muita mestoja? Tuossa on hissi, siitä ei mennä. Mutta tuota tänne mennään. Ja mä en oo ihan varma mikä näistä on se Watsonin toimisto. Mutta kivastihan näissä käy kaikissa nopeasti. Täällä ei ollutkaan yhtään mitään. No, ovi on vaan ihan kasuaalisesti auki. Olis mennyt raidata jääkaapiin ja... Okei, nyt on näkee molemmilla puolilla ovi auki.
Ja myös... Oh, täällä on näköjään jätkä. Mentiin vaan joskään sen sovallakin. Mitä? Okei, no... Pitää hauskaa ja... Niinkun... Joo. Me ei siinä varmaan oikein muuta. Ja tää oli mielenkiintoinen juttu. Täällä on jossain ihan turboveloissa tää tyyppi, jolle tää mafia-kaveri täällä huutelee. Ja nyt se vissiin ulos otetaan tästä menemään ihan täysin. Mä en tiedä minkä takia tämmönen on laitettu Pokemon-peliin, mutta toisaalta ihan sama. Painetaan nappula. Ovi auki nyt, hei. Lukeeks tässä jotain? Frightened Man. Taas on niinku hauska nimi sillekin laitettu. Tää onko vissiin tyhjä tää huone? Joo. Olisiko vähän kuumottanut, jos olisi vastannut sieltä jotain. Jossain vaiheessa se velkaperijäheppu antaa lopunnyn Megastonen. Se tapahtuu vissiin liigan jälkeen. Composer's House. Katsotaan, vastaako se. Mä en oo näitä kaikkia nappuloita ikinä painannutkaan. Aha. Okei, selkeä homma. Joku ahdistunut muusikko siellä huuteli oven läpi. Ja sieltä löytyy Watsoni. Ja New Mauville jees jees. Ja niin aikaisemmin joskus ennen vanhaan se oli normaalilla jollain avaimella lukittu. Mut nytten Watson otti meidän silmistä kuvan, niin että me voidaan niin meidän silmät toimii avaimena sinne. Me päästään sinne sisään sinne New Mauville. Ja sitten otetaan tosta vielä. Noin, se on level 4. Mä en tiedä yhtään auttaako toi tohon mitään, mutta tulee aina painettu. Ei se aikaa hirveesti kuluta. Tellovi. Taas siitä vielä. Noin. Tallo. No en mä kyllä vittis oo talloa. Jos tiedät vittu, joo. No mitä tätä voi tarkoittaa ees monella tavalla. No niin, sitten muuta kuin ulos täältä. Katsotaan, jos lukee sitä jotain hauskaa. Painetaan tosta. Huutaako Watson meille? Aha, okei. Okay. Watson's home. Eli se asuu ihan siisti. Mikäs siinä? Tämä oli se komposerin paikka, jossa me äsken pimpoteltiin jo. Devoted woman. Mä haluan kuulla, mitä silloin sanottavaa. Täh. Aha, ilmeisesti toi on devoted fan sille sen naapuri muusikolle. Ilmeisesti ne kun vakoilee ihan super täysin sitä mielenkiintoisia juttuja, jolla ei mitään merkitystä. Ja täällä oli joo joku dude. Morjesta vaan. Aha. Aha, selvä. Se on jees juttu. Tenant. Asiakunnassa. Ja ollaanko me käyty nyt tää kokonaan? Ei vissi ihan vielä vaan. Tässä on tää viimeinen suora. Läpätillään. Ja katsotaan. Intercomiin painettais taas. No reply. Okei, tääkin on näköjään tyhjä tää kämppä. Ja tää on näköjään auki. Mentiin vaan suoraan hiineen. Ja okei, täällä on näköjään porukkaakin. Tää on vissiin se jätkä, joka antoi niissä vanhoissa peleissä Rocksmashin. Niinku tää, että on aina havellut antamansa Rocksmashin tyypeille. Ja niin se mun mielestä vissiin on antanutkin se. Vissiin toi ihan täysin sama puhe, minkä se tyyppi sanoo niissä alkuperäisissä peleissä, kun saa Rocksmashin. Ihan mielenkiintoisia viittauksia. Katsotaan, sanonkäistä sitä Dreaming Man. On kyllä aika paska unelma, täytyy kyllä niin kuin, valitettavasti myöntää. Painetaan tästä, onko tääkin vapaa kämppä. Aha. Mitä? Mut siellä oli joku vissiin. Katsotaan, tapahtuuko tästä mitään. Joo, kun sit pitäis tuoda toi no reply, eikä piste, piste, piste. Joku vastasi ja oli hiljaa, se kuului vaan semmoinen... Sit alkaa siinä vaiheessa pikkasen kuumottamaan. Ja... Mennään tästä vielä alas. Ja nyt me ollaan käyty tää Mauvillakin kokonaan. Sitä lopun nyt Megastonea lukuun ottamatta, missä taitaa olla sitten liigan jälkeisiä juttuja. Ja... Totta noin... Voitais... mennä sinne New Mauvillen alkuun, mutta katsotaan, että miltä se näyttää. Hoidetaan nyt tällä vai ensi kerralla se
Täällä on ihan hullu määrä Pokemoneja, mitä voi tulla. Näkee toi. Onkohan tossa niinku... Ei tohon kuin 3 lisättyä, silti noita on ihan hullu määrä. Ihan siisti. Asia on siinä joku itemeit. Nyt mennään tänne hemmettiin räjähtäneeseen varastoon, joka jostain syystä on New Mauville. Katsotaan aukeeks se nyt itestään. Siisti ääni siitä ainakin kuuluu. Ja ovi aukes. Ja... Okei. No, katsotaas mitä tää nyt on. On tehnyt vähän pidempi jakso, kun ei tässä niinku... Oli oikeastaan tutkimista ja käytiin vähän kaupungilla pyörimässä ja muuta, niin hoidetaan vielä tämä paikka tähän, kun mä en ollut yhtään varma, että onko tää nyt niinku ihan älyttömän paljon isompi kuin ennen tai muuta, mutta ei tää näytä mitenkään kovin kummallisen kokoiselta, niin voidaan hyvin hoitaa tää. Ja nyt täytyy lämmää vielä toi repeli päälle. Siinä on se vähän hölmö, että jos mä pelaisin yksinään, niin silloin mä kyllä käyttäisin vähemmän repeleitä. Että me täytyy pystyä saamaan noita shiny pokemoneja jollain pienellä mahiksella. Mutta meillä on toi shiny charmi, mutta mä käytän koko ajan repeleitä, niin se ei oikein hyödytä siihen hirveesti. Mutta enkä mä ehdin vielä pyörimään ihan tarpeeksi ilman repeleitä. Mä en vaan haluu, että tätä exploraamista keskeyttää koko ajan se, että tulee joku pokemoni. Ja okei, no nää nyt ei maha meille yhtään mitään. Tuhotaan sitä nyt. En tiedä, onko se mitään vaikutusta, jos tätä lähtee karkuun. Tai että pistää paskaksi tämän Voltorbin, joka näyttää ite miltä. Vois kokeilla, että lähdetään seuraavasta karkuun, niin tapahtuuko sit mitään. Okei, tää on niin kun 100 kertaa pienempi paikka kuin mitä oli ennen. Mä en tiedä, että mitä logeen on pääsis tänne jotenkin pidemmälle jossain vaiheessa vai mitäs täällä oikein tapahtuu. Täytyy lukastaa tän jakson jälkeen, voiko täällä tehdä joskus myöhemmin jotain. Koska jos voi, niin sitten tää ei olekaan niin lyhyt. Nyt näyttää tosi kummalle, että et saa vain koko pari itemiä tää loppuun välittömästi. Ja suurin osa niistä itemeistä on vielä Voltorppeja. Ja niistä voi lähteä kuitenkin karkuun, niin ei tarvi niistä alkaa huolehtimaan, niin se saa yhtään expaa käytännössä. Tää alue on kyllä hienon näköinen, tää taisteluareena on tosi siisti. Tommonen mekaanisia juttuja tuolla taustalla näyttää siistiltä. Paralyysiili, kyllä. Ja Thunderstone, noin. Ja kyllä täältä se Thunderboltti pitäisi saada vissiin, mut vähän kyllä niinku näyttää oudolta. Niinku noitten juttujen luokse edes pääse, toi ovi ei aukee. Ja tosta ei pääse. Ja tohon ei pääse. Ah, tässä on ovi auki. Mietinkin jo, että ei tää näin pien paikka oikeesti voi olla. Full hiili, kyllä. Ja okei, siinä on joku masina. Katsotaas, onko lisää Voltorpeja? No onhan siinä. Täällä on kyllä ihan tajuton määrä täällä, kun täältä ei edes tuu mitään muuta kuin Voltorpeja ja Magnemaitteja. Ja sitten 80% tän paikan itemeistä on vielä Voltorpeja. Ei kyllä mitenkään ihan hirveen turvallinen paikka olla. Että on New Mauville. Kyllä. Mä en ymmärrä yhtään mitä nämä nimet on olevina. Vatsani on vaan keulinut menemään. Ja Ampharosin Megastone löytyy. Selvä. En tiennytkään, että se on täällä. Ja Metallcoatti. Me oltais voitu vasta nyt kehittää Onix, joka tuli meille joskus 30 jaksoa sitten tiimiin. Niin en häpeile yhtään sitä, että kehitin sen aikaisemmin. Ja okei, siinä ei tapahtunut mitään. Onkohan peräti nyt niin, että nyt lähdetään vaan puhumaan tuolle Watsonille, että antaa meille palkinnon. Ainakin, okei, tää on kiinni. Mä lähden kokeilemaan. Mä käyn puhumassa silleen, niin katsotaan mitä käy. No niin, katsotaan mitä täällä tapahtuu. Morjesta päivää. Kyllä, kävin Mauvillessa. Tai New Mauvillessa. Joo, tää olikin näin päin, että sen Thunderboltin saa nytte. Ja katsotaas läpällä vielä, että oppiis kukaan. Todennäköisesti ei. On selvä. En tiedä mikä tää on, tää New Mauville-systeemi ollenkaan. Okei, kukaan ei ole Acrobaticsia eikä Thunderboltia. No mut saatiin kaksi tosi hyvää TM tän jakson aikana. Ja nyt kävästään vielä nopeasti tossa. Emme velkoja ulosotto mies seisoskeli tossa kämpän ulkopuolella. Mä puhun sille nyt vielä ja katsotaan mitä tapahtuu. Okei,
näköjään tänne piti tulla vaan uudelleen. Ja tää jätkä on tässä antaa sen lopun... niitten... Ja se sai sen tuolta tyypiltä. Niinku perisen siltä tai käärisen ja antaa sen vaan meille ihan muuten vaan tästä. Ihan mikä siinä sopii. Katsotaan miten ton nimi meni. Lopunnite. Okei, ei ollut. Lopunnite. Noniin, nyt ollaan saatu itse asiassa ihan kaikki jutut hoidettua. Niin siistiltä kuin se kuulostaakin. Ja seuraavalla kerralla onkin aika mennä sitten Victory Roadille. Ja se tietääkin jo sitten vähän mielenkiintoisempaa actionia ensi kerraksi. Joten, no, en tiedä, mihin mä oon tässä juoksemassa. Lopetan vaikka tähän, ei kun itseasiassa pyöräkauppaan tästä on kiva näköinen paikka. Noniin, ensi kerralla Victory Roadille. Nähdään silloin. Sammorjens.